Ja hieman pääsi sadekuvaajan yllättämään, mutta E220 E-Mersu vuosimalli 2011. Kävelänpä pikaisesti ympäri. Löytyy alumiinivanteet. Kesäniku talvirenkaistakin. Talvirenkaista oli kuvan tuossa liitän. Ollaan tässä kauniissa maalaismaisemassa. Toivottavasti nyt ei isäntä aja siellä leikkuupuimurilla justiinsa. Siinä on Mersu edessä, eli 2011 vuosimallia. Tää on tää niin sanottu ensimmäinen facelift malli, eli löytyy jo se 7-vaihteinen laatikko ja jotain pientä sitten näissä valoissa tullut uutta. Oliko tekniikassa sitten jotain isompaa akkua ja ehkä vahvempaa jakopääketjua? No, tietäjät tietää. Sieltä vähän sivusta. Auto on ollut minulla tosiaan 6 vuotta ja olen ollut tyytyväinen. Katsotaanpa sisältä. Siinä on harmaa sisusta, vaalean harmaa. Se on hieno. Katsotaanpa tänne eteen. Noin. Sieltä näkyy. Ja istutaanpa sisälle. Siinä on meillä autosta löytyy radio, laitetaanpa hiljempaa, niin ei tarvi huutaa juontajan kanssa kilpaa. Eli 7 vaihdetta ja tässä ratin vieressä ei enää tässä sitä 5-portaista ole tässä mallissa. Löytyy Webasto. Löytyy navigaattori. Radio on mainio tässä. Ja jos sitä vaikka liian monta kappaletta J-karjalaista tulee perään jälkeen, niin ei muuta kuin napista oikealle. Jos sama meno jatkuu, niin kanavia kyllä riittää. Tässä on hyvin paljon sähkötekniikkaa. Ei ole ollut kuitenkaan mikään murheenkryyni. Ja nyt ei myydään pois ihan uuden alta. Ei sen takia, että olisi erityisen huonossa kunnossa, vaan sanoisin, että päinvastoin. Eli täältä kauniista maalaismaisemasta lopetamme lähetyksen. Kiitos.